terve täältä metsän siimeksestä. Ei ole pitkästäkään tullut tehty tämmöistä höpöttelyvideota, niin lähdin vähän liikkeelle ja ajattelin, että tässähän voi samalla turista sitten ihmisille teille siellä kaikenlaista. Olen täällä tosiaan jossakin, no en nyt kaukana, kovinkaan monen kilometrin päässä. Katsotaanpas mitä tuossa pyörän mittari näyttää, että ollaan tultu toki pienen mutkan kautta 6 kilometriä. Ollaan täällä jossakin lähimetsikössä. Menin tuossa talvella hankkimaan tuommoisen kulkupelin, läskipyörä. Niin sillä kelpaa nyt kuljeskella täällä pitkin mettiä sitten, toki nyt niin kuin silleen polkuja pitkin. Ja niin lähdin tänäänkin nyt sitten etsimään jotakin sopivaa, mukavaa paikkaa, missä istahtaa vähän alas. Ja ajattelin laittaa täällä vähän sapuskaakin, koska tulin tässä myös talvella hankkineeksi retkikeittimen. Ja en ole tätä vielä aikaisemmin kertaakaan käyttänyt edes, että se on nyt tässä vähän niin kuin koekäytössä ensimmäistä kertaa. Ja päivän lounas, nuudeleita ja tonnikalaa. Oikeinpäin, väärinpäin. Tähän varten tämä on niin kuin tällä tavalla, että kun etiketti on oikeinpäin, niin sitten tämä purkki on niin kuin väärinpäin. No, mutta kuitenkin. Tonnikalaa, nuudeleita ja sitten jälkiruoksi vielä keitellään vähän teetä ja tehopatukkaa. Nämä kaikki sapuskat, mitä tässä nyt on, niin sain työkaverilta synttärilahjaksi. Näihin tonnikala- ja nuudeleihin liittyy semmoinen tarina, että aikoinaan taanoin tuossa, kun töissä oltiin, että työkaveri ei sitten aina niin kuin viittinyt siellä työpaikan ruokalassa käydä syömässä, niin hänellä oli sitten aina työpöydällä niin kuin laatikossa useampi pussi nuudeleita ja purkki tonnikalaa aina siltä varalta, että sitten täytyy laittaa jotakin sapuskaa päivällä, ja hyvin usein hän laittoi sitten nuudeleita ja tonnikalaa, koska ei jaksanut käydä siellä syömässä missään tai ottaa omia eväitä. Ja siitä sitten aina silloin tällöin kuittailin vähän, että jaa, mitäs tänään syödään, ai tonnikalaa ja nuudeleita. Niin nyt sitten, kun oli synttäripäivä tuossa itsellä, niin sain tuohon keittimen päälle sopivan paistinpannun, ja sen kylkiä siinä tuli sitten lounas. Ja ajattelin, että nautitaan se lounas sitten vaikka täällä. Sitä pannua ei nyt ole mukana, mutta on tämmöinen kattilan tapainen, missä ajattelin tuossa sitten ensin keitellä vähän teet ja teevedet valmiiksi ja sitten laitellaan noin uudelleen ja tonnikalat ja näin päin pois. Mutta aloitellaan vaikka sillä teeveden keittämisellä, niin jatketaan sitten juttua eteenpäin. Se kiehuu! Siellä kiehuu teevesi, kyllä, ihan aidosti. Otanpa se tosta pois ja kipataan termariin. Ja noin. Se saa nyt siellä sitten hetken aikaa hauduskella. Löydettäisikö mä tehdä semmonen suhkotasainen paikka. Pysyisiköhän se tuossa? No ei se tätä pysy, se kestää, kun pistetään se kiinni kunnolla. No niin, se on siinä. Niin! Metsän siimeksessä. Tää on Ultraharjulla täällä jossain olla. En oo koskaan aikaisemmin täällä pahemmin kuljeskellut. Kun kävelen, ei tänne tämän matkan päähän tulla niin kuin lähdetty ihan noin vaan. No täällä on tämmönen joku, mä en tiedä. Siis joku on tänne tehnyt joskus. Toi on tossa ollut niin kuin ilmeisen pitkään toi kivikehä jo. Siis mikään virallinen nuotiopaikka tää ei oo. Ei oo ainakaan karttoihin merkitty eikä mitään minun ymmärtääkseni. Mut tää on tämmöisessä mukavassa notkelmassa täällä. Tänne ei kuulu siis käytännössä yhtään mitään muuta kuin tuulen humina tuolta selän takaa vähän. Tai sitten se on valtatien humina, jompikumpi. Mut kun kuvitellaan, että se on tuulen humina, niin on paljon mukavampaa. Jep. Mitäs tässä nyt sitten kaikkea on tapahtunut? Katoin, että viimeksi tämmönen höpinäpätkä on tullut helmikuun alussa ihan talvisesti oltiin siellä nuution ääressä makkaraa paistelemassa. Ja siitähän on jo aikaa. Sen jälkeenhän tässä on tämä surullisen kuuluisa
Tupe Family Nightkin ehtinyt jo olla, ei sitä sen enempää, se nyt oli mitä oli. Tulipahan nyt käyty ekan kerran semmosessakin. Seuraava on sitten varmaan Tupekon tuolla elokuussa. Toki onhan tässä nyt sitten Turussahan on miitti, oliko se nyt heinäkuun, koska milloin joskus siinä loppupuolella. Laitan linkin vaikka tonne alas, kun en muista sitä nyt ulkoa tässä. Ja muitakin pienempiä miittejä on. Kokkolassa nyt oli joku, Seinäjoella on tulossa jotakin, Tampereella on. Oliko kesä, milloin se nyt olikaan kuitenkin, heinäkuussa vissiin. Ja varmaan myöhemmin tulee se Tampereella taas se oikein se iso miittikin sitten loppukesästä syksyllä, milloin se olikaan. Sitä on ollut, ja tosiaan no formulakausihan on jo pitkällä tässä. Ja ne, ketkä nyt sattuu edellisen videon katsomaan, niin huomasitte, että kyllä, siellä sitä... Aha. Linssissä on joku röhnä, lähti pois. Puhaltelen teitä päin naamaa. Niin, formulakausi on käynnissä, ja tosiaan kävin taas tänäkin vuonna katsomassa Barcelonassa kisoja. Lämmintä oli, junan mittari näytti 30, kun sieltä päivän päätteeksi aina pois lähdin. Ja mutta en palannut. En polttanut itteeni, rasvasin hyvin, olin oikein rasvanen. Ja sitten ymmärsin käyttää myös sateenvarjoa, se toimi myös aurinkoa vastaan. Hyvä reissu, toki raskas, kun lippu on semmoinen, että siellä ei ole mitään ihan valmista istumapaikkaa, vaan että omat jakkarat, eväät, kaikki sinne mukaan. Niin, ja sitä kävelyä kuitenkin on se muutama kilsa aina asemalta radalle ja takaisin. Niin sen reissun jälkeen on aina vähän semmoinen niin kuin väsynyt, mutta onnellinen olo. Että kiva, kun tuli käytyä, mutta ihan hyvä, että se loppui. Ja ensi vuodesta nyt sitten vähän tässä jo mietiskelin, kun tuolla on nyt tullut 3 kertaa käytyä ja ehkä jotain vaihteluakin olisi kiva saada, niin heräs semmoinen jonkinlainen into ja kipinä lähteä kokeilemaan iltakisaa mahdollisesti jonnekin päin. Ja jotta se nyt ei ole sitten liian helppo ja halpa ja kätevä ja kaikkea, niin Singapore vähän houkuttaisi tällä hetkellä. Se olisi niin kuin ensi vuoden syyskuussa sitten. Olikohan se jo syyskuun loppupuolella, muistaakseni, Singaporen kisa. Mutta katsotaan nyt sitten, miten se asia etenee. Mutta tässä kohtaa, niin minä otan tämän teen täältä pois hautumasta ja laittelen tohon vähän vettä noita nuudeleita varten, niin mennään tässä niin kuin aterian valmistuksessa osioon 2. Kätken ton teepussin jonnekin tänne sitten sammalikkoon. Noin, siinä meillä on jälkiruoka tee valmiina ja jälkiruoka tehokin odottaa siinä vieressä sitten jo. Eli sitten aina tarvitaan vesipullo tuolta. Ja näis mikäs tässä. Mitä ne sanoo nuudelle, että mä en pistä mitään keittoa halua tehdä. Mä en pistä 4 desiä, enkä 4,5 desiä kyllä vettä. Pistän ehkä sen verran, että ne just tonne niin kuin peittyy. Joo. Pyörän mukana kulkee kätevästi vesikin, niin näin. Sitten kun vähän tätä rutistellaan tällä tavalla, niin sitten tulee sellaista helpommin syötävää, jos semmoisia mitään venyviä, vanuvia juttuja. Näin. Oikeastaan tässä kohtaa voidaan jo pistää taas niin sanotusti pönttö pöhisemään. Näin. Sitten sen verran pienelle liekille, että saattaa jopakin jotakin niin kuin kuuluakin täältä taustalla. Sitten meillä on tätä tonnikalaa täällä. Vaaleita tonnikalaa ja on kuule delfiini ystävällistä. Mahtaako se, miten te taas osaa niinku siis... Miksi se ihminen osaa kohdistaa nyt taas niinku kättää tähän kameraan sille jälkeen? No siinä on joku tämmönen delfiinikuva. Ei siis ole delfiinejä käytetty. Tässä sammuskassa. Nuo kyllä kippaan nuo nesteet tuolta vähän nyt vähemmiksi. Noin. Siinä on meidän tonnikala odottamassa. Jep. No, enpä nyt tässä kohtaa jaksa enempää lätistä. Odotellaan, että vesi alkaa kiehua ja nautiskellaan luonnon huminasta ja kaasun pöhinästä. Nyt siellä jo kiehuu.
Meillä on täällä vielä nuudelipussikin ihan kokonaan kiinni. Otetaan sieltä nämä mauste-systeemit pois. Onko siellä joku toinen pussi jossakin? Toivottavasti ei, muuten se on kohta täällä. Otetaan nyt vähän, että se ei mene se pussi tonne. Jos siellä joku toinen pussi vielä on, ei siellä varmaan ole. Noin sinne. Nuudeliset joukkoon. Jaha, tähän meni ohikin näköjään. Elää murkku vie sitä nyt. Noin. Sitten vähän tässä hämmennellään. Tää on vähän silleen opettelua vielä itselle, kun ei esimerkiksi niin kuin tiedä, että minkälaisella teholla tuota keitintä nyt olisi niin kuin taloudellisinta ja järkevintä pitää. Mutta kyllä tää nyt näköjään tässä aika pienelläkin alkaa kiehumaan. Siellä kiehuu nuudelit. Tämmönen on muuten näppärä. Spork. Ruotsalainen keksintöhän tämä taitaa olla. Siis haarukka ja lusikka samassa. Näitä on muovisia myöskin, mutta tää on tämmönen titaaninen, vähän kestävämpi tapaus. Noin, siellä alkaa kuulkaas nuudelit olla jo aivan niin kuin ei edes mene pitkään, niin ne on jo valmiita. Sinnehän voisi nyt heittää tuon mausteen tästä. Kai tämä nyt lähtee silleen, niin kuin, no lähtihän se ilman väkivaltaa sentään auki. Sinne joukkoon. Noin. Ja sitä voidaan heittää sinne noin tonnikalatkin tosta jo. Niin saadaan ne vähän lämpeämään. Ei tarvitse syödä semmoista vaaleita ruokaa. Näin. Ei tullut muuten mitään roskapussia mukaan, mihin saisi noin, tölkit sun muut. No, pitää katsoa, josko ne jossain kulkis niin, etteivät tahraa reppua. Noin, sinne vähän pilkotaan tonnikalat joukkoon. Tämän keittimänhän ostin siis oikeastaan sitä varten, kun oli vähän niin kuin tässä, tai on ajatuksena, että jos kesällä lähtisi pyöräreissuja tekemään tälleen niin kuin vähän omin eväin ja omin teltoin sun muuta, niin sitä silmällä pitää. Mutta kyllähän tää käy niin kuin tämmöiseen lähiretkeilyyn yhtäläisesti. Eipä tässä mitään. Luultavasti en kuitenkaan joka kerta ole sitten syömässä nuudeleita ja tonnikalaa. Toivon mukaan ainakaan. Sattuu vielä pilkka omaan nilkkaan. Mutta siellä sitä nyt on. Pulputtaa iloisesti. Eipä sitä oikeastaan varmaan tarvii enää edes. Tätäpä sieltä kuukausi ihan niin. Noin. Tuosta. Lämmöt pois ja antaa ehkä vähän jäähtyä. Ja onko täällä jotain hyttysen tapaisia jo liikkeellä? Ilmeisesti. Oi että. Kyllä se on nyt niin. Se on kyllä nyt niin herkunnäköistä. Täytyy varmaan ihan ottaa työkaverille kuva, että näkee, että täällä sitä nyt ollaan. Luonnon helmassa herkkujen äärellä. No, siinä olisi meillä nyt päivän lounas valmis. Onnistuuko, tuleekohan tästä yhtään mitään, jos minä yritän niin kuin ottaa tämän niin kuin tähän niin kuin näin. Ja syöntä se tosi läheltä tällä tavalla. Joo, ei tästä nyt, tää nyt ihan järjetön tuohon. Mutta minä palaitan tuota kameran tuohon niin kuin tuohon paikalle ja katsotaan, saanko minä teidät sieltä näkemään. Minut mehän tänne ylempää.
Noin, saadaan kaksoisleukakin oikein mukavasti kuva. Hyvä. Mihin minä mahdon jutussani jäädä? Ja varmaan kerron kaikki oleellisimmat jo. Eli tosiaan, mutta tässä kohtaa kyllä nyt maistetaan tätä ruokaa ihan ensi töissä. No, kai se pahempaakin voisi olla. Oli siis tosiaan karrimmakunen nuudeli. Koska on siis kasvissyöjä tämä työkaveri, niin ei mitään kanaa tai ankkaa tai muutakaan vastaavaa. Vähän teetä jäähdyttelin tuossa, että on sitten mukavampi juoda. Mutta niin, kyllä, hyvää lounasta, hyvää lounasta. Niin, formulat tuli jo käytyä läpi. Ja, mitäs muuta? Niin on näitä lörtsy-ihmisiä tuli tuossa nähtyä keväällä, talvella, mikä se nyt olikaan, jotakin sinne päin. Ja missä me edes oltiin? Niin, silloin TFN yhteydessä. Herra, niin silloinkin, kyllä. Ja sitten vielä erikseen toki taidettiin käydä Kuopiossa tuossa helmikuussa, kyllä. Ne on aina mukavia reissuja. Ja aikaa tässä oikein ihmeempiä. Kevät on jo niin pitkällä, että turha puhua mistään niin kuin hiihtokauden loppumisestakaan enää, kun se loppui jo 3 kuukautta sitten. Mutta ihan tyytyväinen olin siihenkin. Tai no, niin. Olosuhteisiin nähden oli ihan niin kuin riittävän pitkä. Ja tässähän muuten vähän samalla nyt syntyi tämmönen niin kuin sapuskanurkkavideokin. Koska en ole niitäkään tehnyt pitkään aikaan. Toki on kyllä suunnitelmissa, mutta me on aina suunnitelmia. Ei voi tietää, toteutuuko. Linnun pönttö tuolla. Kovin matalalla. Näin. Näin pari muutakin pyöräilijää. Yksi itse asiassa 3 muuta. Siis maastopyöräilijä täällä. Heti tuolla lenkin alkupäässä, kun lähdin liikkeelle, niin siellä yksi meni. Ja sitten tuolla yhden soramontun reunalla oli kyllä niin mutkittelureitti tulla tänne. Yritin taas etsiä semmoisia uusia polkuja vähän ja harhaudun kyllä ihan eri suuntaan kuin mihin olin niin kattonut kartalta, mihin olisin tulossa ja menossa. Mutta no, tänne nyt päädyttiin joka tapauksessa. Ja sitten tuossa just vasta vähän ennen kuin tähän tulin, niin perässä tuli kans yksi kaveri. Ja sitten se kenet ekaksi näin, sillä heti lenkin alussa, niin sitten kun tähän oli asettunut, niin se polki tästä ohi, että oli kans jonkinlaista pitempää pätkää täällä sotkemassa näköjään. Mutta siis täällä on tosi hyviä polkuja joka puolella. Ja ihan siis niin kuin, jos nyt jotain vaikeustasoa etsii, niin siis täällä löytyy kyllä ihan niin kuin helpoista haastaviinkin pätkiä. Itse yritän löytää niitä helpompia reittejä. Mutta välillä on puitakin edessä, niin kuin varmaan tuossa huomasitte. Joo, vai tämmöisillä eväillä sitä pitäisi sitten liikkua tuolla niin kuin pyörän kanssa pitkin maita ja mantuja. Saattaa olla, että keksin jotain muutakin. Mutta ei tää nyt niin kauhean paha ole. Ei täällä mikään kauhean lämmin ilma vielä, että nyt kun tässä, no kun toki, mitenhän pitkään minä nyt varmaan 1,5 tuntia tuossa ehkä ainakin ehdin olla liikkeelle ennen kuin tähän pysähdyn, niin kyllä tässä pikkasen semmoinen, niin jos pitempään on paikalla, niin vilu tulee. Ja se on myös luvannut pientä sadetta tässä ehkä iltapäivässä, että kun kello nyt lähestyy tässä 2 tällä hetkellä, niin mä tässä luultavasti kiskasen nämä sapuskat aika vikkelään naamariin ja koitan ehtiä kotiin ennen kuin tulee viileän lisäksi myöskin märkää. Toisaalta tässä nyt voisi turista kaikenlaista, mutta kun ei aina
muista, mitä kaikkea voisi turista. Se on vähän sama kuin eilen illalla oltiin porukalla vähän iltaa istumassa, siis kaverillona paellaa tehtiin ja siinä sitten rupateltiin ja kaikkea. Sitten oli tämmöinen pieni kilpailu sinne, että piti tota niin... Tämä on muuten ärsyttävä, kun kesken lauseella otat niinku ruokaa suuhun ja sitten toiset jää niinku odottamaan, että voitko nyt syödä ja jatkaa sitä puhetta. Syön. Niin. Niin oli semmoinen kisa. Jokainen sai ensin pistää paperilapulle 3 biisin nimeä. Siis semmoista biisin nimeä, jotka pystyy niinku piirtämään jollakin tavalla. Että se on jotakin. Sen pystyy kuvaamaan jollakin tavalla sen biisin. Ei biisin nimeä, kun siis bändin nimeä. 3 bändin nimeä ja ne myssyy. Ja sitten vaan jokainen vuorolla nostaa sieltä lapun ja yrittää piirtää sen bändin, mitä siinä paperissa lukee. Niin siinä tuli vähän tämmöinen samanlainen tunne, kun sait sen kynän ja paperin käteen ja 3 bändiä, jotka pitäisi olla semmoiset, että ne pystyy jotenkin piirtämään. Niin siinä vaiheessa niin kuin päälyä totaaliseksi tyhjäksi, ikään kuin ei olisi koskaan kuullut mitään musiikkia, kuunnellut yhtään ainutta bändiä. Niin kuin se oli työn ja tuskan takana keksiä siihen ne 3. Niin se on välillä kamera eteen istuessa ihan niin kuin sama juttu. Silloin kun ajattelee kotoa lähtien, että no, meneenpäs nyt vaikka tuonne ja käyn vähän rupattelemassa kameralle, niin sitten kun istut tähän näin silleen, että jaa, en ole 3 kuukauteen kertonut, mitä olen tehnyt, en muista yhtään, mitä olen tehnyt tai mitä tulee tapahtumaan tai mitä meinaan tehdä. Mutta en tiedä, koska nyt päätin, että en ota mitään muistilappua mukaan, mutta ehkä tämä tästä. Kai tähän nyt mittaa tulee kuitenkin ihan riittävästi, että päästään muutamasta. Sen verran pitkä video, että päästään taas muutamasta tilaajasta eroon. Se on aina hyvä kriteeri. Ei pääse niin sanotusti nousemaan menestyshattuun. Tai lähtee tukka päästä. Tulisi niin paljon tilaa, että lähtee ihan tukka päästä, että ihan sukat pyydät tukka lähtee päästä. Joo. Kertokaapa muuten viisaat, että kun on tämmöisessä... Ihan puhelinputo. Tämmöisessä notkelmassa. Ja sitten täällä on tommonen keltapunainen tolppa tossa noin. Miksi se on tossa? Mikä sen merkitys? Minä en tiedä. Olen vain pieni ihminen enkä ymmärrä asioita. Edes noikaan pieniä asioita. Ai niin! Sehän minun piti sanoa. Kato, tästä tulee mieleen pikkuhiljaa asioita. Että, kun ton pyörän hommasin ja pääsee nyt tässä niinku kesäaikaankin kulkemaan, on muuten äärimmäisen näppärä myös talvella mennä. Esimerkiksi latupohjia tai sitten siinä vaiheessa, kun hiihtokelit alkaa jo olla ohi, niin niillä jo sulavilla latupohjilla niin pääsee mukavasti menemään. Mutta niin, asiaan. Aloitin uuden harrastuksen. Geokätköilyn. Ja on tässä nyt näitä lähimetsien kätköjä 11 löytänyt tähän mennessä. Toki siis yhden olen myös löytänyt, mutta ei ollut silloin kynää mukana, eikä siellä ollut kynää, niin en pystynyt sitä lokkaamaan itselleni, mutta kuitenkin siis jo yli 10 kätköä löydetty. Se on mukava harrastus. Etenkin tälleen, kun on tätä luontoa tässä lähellä, niin pääsee samalla tännekin sitten kiertelemään. Toki äkkiähän nämä siis niin kuin metsässä olevat kätköt täällä sitten on katsottu, mutta sitten pitää vain niin sanotusti laajentaa reviiriä. Ja nyt sitten tietenkin muuallekin voi mennä niin kuin tässä lähialueella näitä tämmöisiä vähän niin kuin syrjimmässä olevia kätköjä etsimään, kun pääsee niin kuin polkuja pitkin kätevämmin, ei tarvitse kävellä aina paikan päälle. Että se oli ainakin yksi, mikä piti sanoa tässä. Että kokeilkaa geokätköilyä, äärimmäisen mukavaa. Löytää uusia paikkoja. Olisikohan muuten, tämä olisi kyllä sen, ei täällä kyllä ole, koska me on katsonut kartasta tässä kohtaa, ei ole kätköä minun mielestä. Tai jos on, niin sitten on. Tullaan joku toinen kerta tänne sitten etsimään sitä. Mutta olisi aivan oivallinen kätkön paikka kyllä. Tänne pitää tulla joskus toistakin. Tämä on mukavan oloinen notkelma täällä. Ja näin. Ai ai. Tämä on itse asiassa aika hyvää. Siis ei niin kuin sillä tavalla, että voisi olla pahempaakin tai muuta. Siis oikeasti niin kuin... Etenkin kun en ole siis niin kuin nuudeleita... Nuudeleita syönyt pitkään aikaan, eikä tonikalaa pitkään aikaan. Niin kyllä tää nyt tälleen ihan maistuu. Mutta voisin kuvitella, että jos on vaikka pari viikkoa
pyöräreissuilla jossakin ja joka päivä syö tonnikalaa ja nuudeleita, niin voi olla, että alkaa tökkiä pikkuhiljaa. Aika mä tonne niin valaistuneen näköinen tässä oikein. Kaunista. Aurinko niin kaventaa minun päätä. Mikä on ihan hyvä. Se on aika iso. Tuo jotain oravia juoksentiin ainakin jossain päin tuossa äskettäin. Karhuja ei ole vielä näkynyt. Eikä varmaan nyt näykään, kun mä tässä pölötän koko ajan. Mutta kyllä niitä täällä lähimetsissä on niin kuin havaintoja niistäkin tehty aina silloin tällöin. Kertokaapas muuten nyt retkeilijä ihmiset siellä, että mikä on niin kuin kätevin tapa. Taas ruoka suun kesken lauseen. Kätevin tapa niin tämmöisissä metsäolosuhteissa pestää tämä kattila. Tai huuhtaista. Siis onhan mulla vettä tuossa nyt ainakin vähän, mutta silleen niin kuin jos ajattelee, että on vaikka pitemmälläkin reissulla, eikä välttämättä. Toki nyt vesistöjä varmaan tulee jonkin verran sitten matkan varrella vastaan, mutta että pitääkö aina kanniskella paperia mukana vai vetää sammalilla puhtaaksi vai mikä? En ala pissimään purkkiin, vaikka mikä on, miten olisi mukavassa hygienistä ja puhdasta steriiliä. Kyllä, kyllä. Täytyy sanoa, että ihan toimiva peli tämä keitin. Nyt kun vielä oppii, että miten paljon sitä kaasua niin kuin tarvii olla sille, että se alkaa niin kuin kiehumaan. Mutta esimerkiksi tämmöisen ruokaa kun tekee, niin tähän nyt ollut kuin pari 3 desiä vettä, niin sehän nyt kiehahtaa suht hetkessä. Itse asiassa nopeammin näin tekee ruokaa kuin kotona liedellä. Näin. Tyhjä. Kiltti poika söi kaiken. Mutta esimerkiksi nyt kun tää on tämmönen niinku tuhrunen täältä sisältä, kaikki siellä on ihan niinku röhnää tuolla noin, niin emme esimerkiksi tänne voi niinku lykätä noita kaasupatruunaa ja kaikkea muuta niinku ne silleen muuten on näppärästi pakattuna. Vaan tämähän pitää jotenkin niinku vähän pyyhkästä tai huuhtaista puhtaaksi. Mutta ihmettelin sitä tossa sitten jossain vaiheessa. Ehkä tämä nyt riittää tältä erää. Kiitos. Anteeksi. Rupean nautiskelemaan teetä, niin lämpeen tässä vielä vähän lisää ja pakkaan kamatalaisen sitten varmaan käteni osoittamaan suuntaan, koska tuolta tulin ja tuonne ilmeisesti halusin olla menossa. Katsotaan, minkälaista reittiä sieltä löytyy. Mutta palataan näihin tunnelmiin ja kuvitellaan vaikka, että ollaan Barcelonassa.